tästä olisi kohta siis tarkoitus lähteä ilmaan. Tuuli on aika rauhallinen tällä hetkellä. Tietysti toi auttaa jonkin verran. Ja aika tasainen onneksi. Niin jos pikkumoottori selässä ja siivestä on nuo punokset jo katsottu läpi. Täytyy kytkeä valjaisiin kiinni. Sepäs tippuu. Katsotaan, että A-linjat on ylös. Kytketään se siihen karabiineriin kiinni. No, se on lukittu. Haetaan se toinen puoli vielä. Tämmöisellä sänkipellolla niin noi sänget voi aina ottaa noista punoksista kiinni ja sitten epäonnistuu se startti sen takia tai siipi tulee vähän vinosti päälle. Nyt ollaan valjaissa kiinni, sitten täytyy laittaa rukkaset kätteen. Noin ikkää. Sitten. No, meinas jäädä yksi vaihe vähän turhaan pois. Kaasukahva kätteen. Kiristetään se, pysyy paikallaan siinä. Niin kahdella pikkusormella annetaan kaasua. Noin. Se jarrukahva tuossa kädessä. Otetaan vielä noin A-punokset tosta. Sitten sama homma toiselle puolelle. Noin. Osit on vetänyt aikamoisen huurteen, se onneksi se vielä näkyy. Tarkoitus on sitten kun pääsee ilmaan, niin tosta kahden metsikön välistä mennä. Varmaan päästä jo vähän niinku latvojen yläpuolelle, kun tullaan tuohon kohdalle. Mun täytyy vähän katsoa, että mä oon keskellä tässä. Täytyy vähän pokittaa. Ollaan ihan keskellä siipeä. Tietysti täysin tyyni hetki, kun tää lähtee ilmaan. Odotellaan vähän aikaa, jos tulisi joku pieni puuska, mikä vähän auttaisi. Mä annan tolle moottorille semmosen pienen täyskaasun, että tarkistetaan, että se oikeesti antaa täyden työntövoiman. Se tuuli mitä älyttömiä auttaa meitä. Kyllä nyt se tietysti laantuu vielä. Kyllä tuo sen verran auttaa, että ei tässä tarvita sen kummempia miettiä. Tehdään lähtö.